Plusan puolelle. Canal Plus tarjoaa urheilua, elokuvia ja sarjoja. Nyt myös sinun alueellasi. Tutustu ja ihastu. PlusTV.fi. Sirkus Finlandia, jälleen uusi huikea ohjelma. Tänä vuonna... Kesän kohokohta. Hyvän tuulen loma Rantasipi hotellissa tai kylpylässä. Kesän lomapaketit nyt osoitteessa rantasipi.fi. Tervetuloa syksyn säveleen. Hittejä ikivihreitä ja tähtien loistetta. Syksyn sävel perustettiin vuonna 1968 virkistämään suomalaista iskelmää. 34-vuotisen historian aikana ohjelma synnytti noin 10 000 sävelmää ja antoi ponnahduslaudan lukemattomille artisteille. Parhaimmillaan ohjelmaa katsoi vaatimattomat 2 miljoonaa suomalaista ja jokainen löysi oman suosikkinsa. Rock Donitsi voittaa syksyn sävelen. Näin kirkuivat lööpit vuonna 1974, eivätkä kovin väärässä olleet. Tervetuloa taas retroilemaan syksyn sävelien tahdissa. Tällä kertaa näemme erikoislähetyksen ja mukana on niin Paula Koivuniemi kuin Mikko Alatalokin. Onko jäänyt monta rahaa sulle lompakkoon? No yksi vaan. Taskun miellyin äsken uuteen pitsipuseroon. Ja yhteen vain. No yksi vain. Siis yksi vain. Kun luvan sain. Saat sä ain, vaan yksi täytyy riittää niin toimeen. Vitsi, se on hyvänäköinen neiti. Olisiko hän rouva siihen aikaan? Hän on varma. Voi ettei sitä karvahattua ei olisi ollut, niin se olisi ollut hieno duetto. Syksyn sävel vuosilta 1974 ja 1978 löytyy monia herkkupaloja, mutta valitettavasti varsinaisia kilpailulähetyksiä ei ole Maikkarilla eikä kansallisissa audiovisuaalisissa arkistossakaan. Tuloslähetykset kuitenkin löytyvät. Sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa et sä saa. Tuo on aika kivikasvainen tyyppi, ettei se, tuo mies ei kyllä paljon värähtänytkään. Että. Mulla juustossa löytyy, sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Holopaisen Holle aikoinaan rupes kutsua mua nimellä Juustomäki. Ihan tämmönen siis sekin, ihan hölmö juttu. Juustikseksi mua kutsuttiin ihan niin kuin monena vuonna, vielä 70-luvullakin. Vuonna 1978 syksyn säveleen lähetettiin peräti 211 kappaletta. Ohjelma oli värikkäämpi, sillä värilähetykset alkoivat vuonna 1976. Ensimmäisen kerran myös lehdistö valitsi suosikkinsa. Missä on bikini? Miksen ole ilma, jota kiinnität? Miksen kanssas pääsen naimisiin? Bikini, miten saisin sinut kiinni? Miten kanssasi pääsen? Vicky Lee, rikoriskillä ruma, mummoni ja moukari -hitto ja maailmanlopun meininki, joka ei sinänsä voittanut koskaan yleisöäänestystä, mutta joka voitti sitten kyllä lehdistöpalkinnon. Ja nämä biisit, ne elää niin kuin tänä päivänä jonkinlaisena retro- tai camp-kulttuuribiiseinä, eli ne on niin kuin hyvää huonoa makua tai huonoa hyvää makua, ihan koko vaan. Vuosi 1978 oli Paula Koivuniemen vuosi. Ja tässä oli kyllä semmoinen iso ponnahduslauta. Tästä lähti sitten semmoinen nousu. Tämä kappale edelleen tänä päivänä mulla on ohjelmistossa.
suo, suu suutas vasten painaa. Lainaa, tää onhan vain. Ja hyvät katsojat. Nyt on sitten kulunut 2 viikkoa siitä, kun Syksyn sävelet esiteltiin teille arvosteltaviksi ja kortti on tullut kamalasti. Korttia on tullut 140 333. Kiitos tavattoman paljon. Ja nyt sitten päästämme teidät heti yhdestä jännityksestä. Arvomme näiden äänestäjien kesken arvattavat palkinnot. Ja ensin tulee siis 26 tuuman väritelevisio. Ja se lähestyy nyt. Aha. Tuonne läjän keskelle. Täältä hakemaan jostain. Ja se on niin paljon kuin tässä. Tässä lukee, hetkinen, tässä lukee ihan merkillisiä asioita. Tätä ei voida kyllä muuten näyttääkään. Tässä lukee nimittäin, on osoitettu Yleisradiolle tämä kortti. Seuraava. Tämä on osoitettu Syksyn säveleeseen. Tämä on nimellä Jouko Urvikko Ruovesi. Ja niin kuin huomaatte, siinä on nelonen. Onneksi olkoon, Jouko. Haikeasti, humoristisesti tai vaikeasti. Syksyn sävelet soivat vuonna 1974 jo 7. kertaa ja tunku kisaan oli kova. Ja suomalaiset nuolivat postimerkkejä. 30 säkillistä postikorttia, kun oli laskettu, niin tiedettiin, kuka voitti ja kuka jäi hännille. Juna suistuu, niin on käveltävä kotiin. Ei muuhun luottaa voi kuin omiin jalkoihin ja suun. Hän pelkonsa peittää, ei sitä saa näyttää. Ja miesten silmissä jotain jo palaa. Marie iskee silmää, hän surunsa salaa. Taas tarjottiin, niin lähdettiin. Yötä taas paettiin. Pian loppu on työ, pian loppuukin yö. Vanha Väinämöinen, tietäjä iän ikuinen, nuoren neitoseen hän rakastui, aino kuuloon tui. Vaka vanha Väinämöinen, hivuksista metsän impien, suruisansa kielet kantelen, solmi hauen leukaiseen. Väinämöinen, soita taas. Mä ostin Kajaanista, niin kuin divarista, mä ostin vanha tuohikontti, missä oli nahkaremmi. Ja siellä mä pidin Kalevalaa. Ja mä luin aina Kalevalaa matkoilla ja mä oon lukenut sen monta kertaa läpi. Ja siis Väinämöinen syntyi siitä Kalevalan harrastuksesta oikeastaan. Taivas itkee sadoin pisaroin, mä nauran sateelle. Jos vain tahdon, pystyt minut kupittelemään pois luota.
kyllähän tietysti aina jännittää, kun joutuu ihmisten silmätikuksi. Mutta tämä syksyn sävelhän oli playback-juttu, että siinä ei oikeasti laulettu eikä soitettu, vaan se tuli nauhalta se musiikki, että sillä tavalla se ei tietenkään jännittänyt, kun ei tarvinnut muistaa mitään. Muuta kuin, että suu menee oikein. Onko jäänyt monta rahaa sulle lompakkoon? No yksi vain. Taskun miellyin äsken uuteen pitsipuseroon. Ja yhteen vain. No yksi vain. Siis yksi vain. Kun luvan sain. Saat sä aina, vaan yksi täytyy riittää niin. Toimeen. Toimeen. Tullaan. Tullaan. Välillä jos säästellään. Sehän näytti ihan hauskalta, mutta jotenkin se kasakka luki, eikä tosiaan kyllä toiminut tämmöisenä. Mä olin aika leidi siinä kuitenkin, sifonkimekossa. Viktor Klimenko oli suuri stara 60-70-luvulla. Venäläissyntyinen kasakka rakensi brändiään ihan tietoisesti, otti mallia maailmalta ja nappasi Paulan vierelleen duettoon. No aina kun mä näen Paula Koivun, niin toi tulee mieleen, koska minusta se oli loistava idea. Ja tietysti niin kuin kaikilla taiteilijoilla on hirveä tarvi uusiutua. Jotakin uutta pitää keksiä. Mulla oli 74, kasakkaura oli alkanut 69, se oli huipussaan 71, 72. 73 oli pakko keksiä jotakin ja mä keksin Saksasta. Saksassa oli semmoinen yksi duettopari ja sitten se nainen oli semmoinen matala ääninen, niin mä rupesin etsimään äkkiä Suomesta, mistä löytää matala näissä ääniä. Silloin mä muistin Paula Koivuniemi ja... No mä muistan, että Klimenko otti muun yhteyttä ja pyysi, että tutko laulamaan. Ja sitten mä suostuin, koska se oli aika mielenkiintoinen juttu. Viktor Klimenko oli hirveän suosittu siihen aikaan. Ja... Myös Klimenko oli huomannut Koivuniemen karisman. Oli ammattilainen kuin mikä on. Että vaikka mä sanoin, että mä sen Paulan keksin sieltä, niin kyllä mä luulen, että siellä oli huntereita ja paljon muitakin liikkeellä, että Paulahan on harvinaisuus. Mä en pelottanut yhtään. Hän oli iso tähti kuitenkin ja mä en ollut. Mä olin vasta tulossa. Klimenko olisi halunnut tehdä duetosta ihan oikean brändin, mutta yhteistyö jäi yhteen singleen. Paulan piti olla... Siihen piti tulla tämmöistä niin kuin mustalaisfiilinkiä. Ja että se olisi ollut niin kuin mustalaisleiri, kun mä lauloin paljon mustalaislauluja. Ja niin multa olisi rakennettu sitten, tämä oli mun idea sitten, että olisi rakennettu se sillä tavalla, että siinä olisi ollut jännitteitä. Ja tultiin syksyn säveleen kokeilemaan, että se lähtee siiville, että jos se olisi ollut, niin multa olisi varmaan brändätty sen jälkeen se. Jos Paula olisi lähtenyt mukaan, mistä sitä tietää. Ei se nyt ihan mun mielen musa ollut kyllä, että mä nyt tietysti menin. Mun mielestä silloin oli vähän niin kuin levyyhtiökin vähän silloin, siihen elettiin sitä aikaa, että levyyhtiöt vähän niin kuin määräs menee kaikkiin kilpailuun. Oli kevään sävelejä, oli syksyn sävelejä, oli Eurovision, joka paikkaan piti mennä, eikä pystynyt itse kyllä vaikuttamaan siihen, mitä esittää, mitä haluaa esittää. Minusta silloin rakkauslaudet oli naiveja, herttäisiä ja kivoja. Tänä päivänä, kun kuuntelee rakkauslauluja, niin ei oikein tiedä, kuka rakastaa ketä ja miten pitkään. Visuaalisesti hurjin esitys oli Hectorilla. Esikuvana oli idoli David Bowie. Hector sai kuulla tästä erikoisesta esityksestä jälkikäteen enemmän kuin tarpeeksi. Joku sanoi loppunut aika on lapsuuden. Kavioista sorkista tunsin ihmisen. Loppu lapsuus alkaa pitkä. Se jossain edessämme on aika auringoton. Se on seurausta siitä, kuinka vastuun siitä kuolisee. Silloin laivat ne villiintyy ja lapset paikallensa jähmettyy. Ja missä virhe on ihmiskunnan hiekan jyvän koloinen tiedä ei. Kun mä näin Lastumäen esittävän minua niin kuin tässä Alice Cooper-tyyppisessä horror rock kostyymissä ja naamiossa, niin ehkä se oli se hetki, jolloin mä opin nauramaan itselleni justiin, kun mä tosiaan, että olinpa korni. Heikki Kinnusen mainokset saivat säästäväiset kotiäidit hyvälle tuulelle. Mm.
Tuolta Pieksämään puolesta valitettiin, että pistäkää nyt hyvät herrat parempi korkki siihen Sunlightiin. Ja totta te puhutte, hyvä rouva. Se entinen korkki oli todella hävyttömän huono niin korkealaatuiselle tuotteelle kuin Sunlight on. Mutta nyt, hyvä rouva, minulla on teille uutisia. Sunlightiin on tehty uusi ja tosi pitävä korkki. Pisaraakaan ei pääse hukkaan, korkki pitää. Ja sisältö on niin riittoisa, että toista saa hakea, aivan niin kuin te kirjoititte. Kiitoksia teille ja näkemiin. Jättäkää jo tuo tulikuuma tuskittelu keittiössänne. Tässä uudessa Siemensin mestarikokkiliedessä on tällainen ulosvedettävä uuni. Näin vain. Ja kevyesti työntämällä takaisin. On tämä mestarikokki muutenkin aikamoinen automaatti. Valtuutetuilta Siemens-myyjiltä ja kodin.liikkeistä. Vedä jalkaan väriä päästävät janekset ja ole kuningas. King of the road. Nyt päästään jo vuoden 1974 syksyn sävelen palkintojen jakoon. Ja kyllä Suomen kansa tietää, mistä biiseistä kannattaa leipoa hittejä. Tai mitkä ovat muuten vain niin hullun hauskoja, että jäävät elämään. Niin kuin nyt Kisun, siis sen aidon ja alkuperäisen Kisun, juustoylistys. Ja nyt Ulla. Annapas mulle kolmas. Kolmas kappale on Juustossa löytyy. Ja pistemäärä on 21 625. Juustossa löytyy. Sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Sillä juustossa löytyy. Sitä kaikki multa saa, sinä myös jos otat vaan. Kello 6 heräsin, hassun jutun kekkasin. Tahdoin kansaa naurattaa, ihan huvikseni vaan. Huova hattu silmilläin, kuljin kaduilla ja näin. Lauloin jokaiselle, jonka kohtasin. Mulla juustossa löytyy. Sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Sillä juustossa löytyy. Sitä kaikki multa saa, sinä myös jos otat vaan. Aamun murjotukset pois, sentään vähän nauraa pois. Vaikka väsyttääkin kai, maallistahan se on vain. Tuntui kivalta se niin, siellä täällä hymyiltiin. Kukaan kireänä kuunnellut ei mua. Mulla juustossa löytyy. Sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Sillä juustossa löytyy. Sitä kaikki muuta saa, sinä myös jos otat vaan. Mulla juustossa löytyy. Sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Sillä juustossa löytyy. Sitä kaikki multa saa, sinä myös jos otat vaan. Aina juustossa löytyy. Sitä kaikille mä jaan, sen te tuutte huomaamaan. Sillä juustossa löytyy. Sitä kaikki multa saa, sinä myös jos otat vaan. Huopahattu silmilläin, kuljin kaduilla ja näin, laulon jokaiselle, jonka kohtasin. Mulla juustossa löytyy, näin on. Kisu on ollut juustomies koko ikänsä ja nimi tuli siitä, että hän söi keikkamatkoilla mieluummin juustomunakkaan kuin huoltoasemien sitkeää lihaa.
Niin, tästä tuli tämmöinen legendaarinen hitti, kai sen voi sanoa. Ja kyllä. Ei mua ainakaan kukaan ampunut vielä sen takia, että näin hölmöä laulua tekee, mutta onhan se aika hassu. Miestä ei haittaa, vaikka hänet vieläkin muistettaisiin vain tästä 37 vuoden takaisesta laulusta. Ei ollenkaan. En mä ole semmoinen nipottaja ole. Että kyllä musta, jos ihmiset muistaa mua tuosta laulusta, niin hyvä näin. Kisuhan vielä kutsutaan välillä juustikseksi ja välillä mä kutsun tästä juuston kuoreksi ja kaikkea tämmöistä. Se on poikinut se nimi. Esityksen tyyli oli tarkkaan harkittu. Se hattu oli hirveän tärkeä, koska silläkin niin kun sai semmoisen niin kun omaleimaisuuden siihen. Ja jotenkin se sopi siihen kappaleeseen. Se antoi semmoista rentoutta ja niin kun vähän tämmöistä meininkiä, kun tuommoinen hattu on päässä. Ja nykyään hatut on kauheassa muodissa. Ton tyyppisetkin oikeastaan. Kisu aloitti uransa teini-iässä Topmostin rumpalina. Bändissä oli myös X-Factorista tuttu Gugi. Kisu pyydettiin tämmöiseen koesoittoon ja sitten hän rummutti hyvin ujona poikana siellä. 13-vuotias aika pikku poika 17-vuotiaiden silmissä ja rummutti hyvin ja oli stylit vaatteet. Ja Gugi on sanonut sitten jälkeenpäin, niin kun musta tää on niin hauska, että kyllä se hemmetin pieni on, mutta soittaa se tosi hyvin. Syksyn säveleen Kisu osallistui artistina 5 kertaa. On sinun rakkaudesi lämpöinen, mä voimaa siitä saan. Ja sinun rakkaudesi vaipuen, näen uuteen maailmaan kauniimpaan. Tämä harmonia, tämä balladimaailma on mulle hirveän rakas, niin kun mä tykkään soinnuista ja mä tykkään niin kun soinneista, ja sävyistä ja tämmöisistä. Ja nehän on niin kun balladissa, sä pystyt niin kun hyvin selkeästi niin kun laululla niin kun korostamaan sävyjä. Pois, sinä olet yö ja jää syliisi sun pimeään, sinä olet yö ja saa. Kahdenkymmenen vuoden tauon jälkeen Kisu palasi syksyn sävelen estraadeille. On kanssa siljaisuus, yössä odottaa, kunnes aamu jo saa. Mä en ihan tarkkaan muista, mutta mä luulen kyllä, että on yrittänyt joka vuosi. Kilpailu oli kovaa. Sä tulit suoraan sydämeen, olit tieni huomiseen, niin paljon mulle annoit. Tämä kappale kertoi Kisun uskollisesta koirasta, joka jäi auton alle. Me oltiin tosi, tosi hyviä frendejä ja sitten oli semmoinen ikkuna ja Rappunen istui siinä. Rappunen aina odotti, että mä tuun kotiin. Ja sitten jouduttiin rakentamaan semmoinen terassi siihen, niin se ikkuna peitettiin. Niin se istui siinä samalla Rappusella ja odotti kuitenkin, vaikka se ikkuna oli peitetty. Kyyneleitä kuivaa, muisto jokainen. Kisun kädenjälki näkyy syksyn sävelessä myös vuonna 1988. Eduskuntaankin pyrkinyt Kisu pyörittää nykyään kyläkauppaa Inkoossa. Syksyn sävel on ollut kaiken kaikkiaan uralle tärkeä juttu. Siis mun oman Juustossa löytyy lisäksi niin tietysti Surunpyyhit ja Onnenmaa on ollut äärimmäisen tärkeitä juttuja mulle henkilökohtaisesti, eikä pelkästään mulle, vaan myöskin niin kuin oli jo puhetta Kirkalle ja Vepsän Karille, joka on tuonut mulle hirveästi iloa, että on saanut niin kuin olla mukana luomassa jotain, niin kuin, millä toinen niin kuin liputtaa ja pärjää, niin se on tuonut hyvää tunnetta. Freddy oli myös yksi syksyn sävelen vakiokasvoista ja nyt vuonna 1974 hänen legendaksi syntynyt Avaa sydämesi mulle tuli toiseksi. Aika monelle suomalaiselle on jäänyt tämä melodia mieleen. Avaa
sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa. Sen läpi sun hymys näen. Avaa sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa et sä saa. Jonkun mieltäs painavan, mä heti kun vaistaa. Sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa et sä saa. Jotain peität sisimpään, sen läpi sun hymys näen. Avaa sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa. Jonkun mieltäs painavan, mä heti kun vaistaan. Sillä ilmeisesti puhumalla avoimesti välillämme kaikki taas selviää. Kerran kaikki tahdon sua ymmärtää, tahdon jotakin. Avaa sydämesi mulle, tahdon pelkkää hyvää sulle, mitään piilottaa et sä saa. Jotain peität sisimpään, sen läpi sun hymys näen. Mä tein kaksi kappaletta ajatellen syksyn säveltä. Toinen oli Avaa sydämesi mulle ja toinen oli Olet elämäni nainen. Ja ajattelin, että se elämäni nainen, se on se kappale. Mutta siihen aikaan levyyhtiö äänesti sitten aika monen kappaleen joukosta ne, jotka sitten tulivat tänne MTV:n karsintaan. Ja lähdin lomalle ja sanoin, että se on tämä kappale, sitä elämäni nainen. Tulin lomalta pois, niin Jaakko Pori sanoi, että kuule, kun me kuunneltiin sitä, niin se avasi sydämesi. Se oli niin hyvä, että se laitettiin. Ja mua harmitti ihan hirveästi, että voi mikä moka, mutta ei harmita enää. Fredi eli Matti Siitonen ja Veksi Salmi ovat tunteneet toisensa jo teini-iästä saakka. Kyllähän mä tiesin, mitkä hänen ominaisuutensa on, koska me oltiin tehty paljon yhdessä lauluja ja mitä siinä pitää olla, että ei hänelle voinut tehdä samanlaista, ei Metsämökin tonttu olisi ollut hänelle hauskaa. Ehkä Kivikasvojen jäsenenä, mutta siinä oli sitten jo tämmöinen sketsiryhmä ympärillä. Mutta ja se melodia oli tämmöinen niin tunteen, että se hyvin nopeasti sekin on tehty. Sen mä oon tehnyt muistaakseni kotona omassa työhuoneessa illalla. Veksin kanssa on paljon tehnyt tekstiä. Mä sanoin, että tää on nyt tämmöinen laulu, jossa pitää olla niin kuin kaikkia. Mä aloin selittää. Älä selitä, sanoi Veksi. Mä tiedän just, mitä sä tarkoitat. Ja kun se teksti tuli, se oli just niin kuin mä olin tarkoittanut. Että siinä ei tarvittu sanojakaan. Fredi on ehkä yksi niistä laulajista, joka on niin ollut tarkoin tekstien suhteen koko mun urani aikana. Ja osaa myös perustella edelleenkin, että miksi hän haluaa tätä ja tätä. Sydämesi mulle,
tahdon pelkkää hyvää sulle. Avaa sydämesi mulle -kappale oli levymyynnissä mitattuna ylivoimainen ykkönen.